olisi hiusprojekti, eli lyhennystä ja värjäystä. Kello on yöllä jotain, en tiedä mitä. Aina hyvä aika tehdä jotain muuta kuin normaalit ihmiset. Mutta katsotaan mitä tästä tulee. Nyt olisi leikattu sen mitä nyt leikataan ja sitten seuraavaksi olisi vaalennuksen vuoro ja sitten vielä väri. Nyt on vaaleannusaine päässä ja sitten vaan odotellaan että se vaikuttaa ja sitten pestään pois ja katsotaan jos saisi vaikka violetit hiukset aikaiseksi. Seuraavaksi mä lähden sitten sekoittelemaan itse sopivaa sävyä kahdella eri. Mulla on violettia ja sinistä. Sitten laitetaan sekaan jotain halpaa hoitoainetta. Tää sekoituskippo on niin tumma, että se väri ei oikein näy sieltä. Niin sit sitä voi testaa vaikka vessapaperiin. Sitten ei muuta kuin sutimaan. Typs, typs. No nyt kun mä töpsötän tätä väliä. Niin kävitkö sä sitä kampaaja? Joo, mä oon melkein valmis kampaaja. Painosanalla melkein. Sitten taas annetaan vaikuttaa. Nyt olisi väri saanut vaikuttaa ja seuraavaksi mä käyn pesemässä sen. Ja sitten vähän kuivattelen sitä ja sitten mä näytän lopputuloksen. Nyt olisi hiukset värjätty ja kuivattu ja kyllähän niistä ihan kivat tuli. Vähän ehkä liian pinkki omaan makuun, mutta sitä pystyy myöhemmin sitten sävyttää vielä paremmaksi. Tämä video alkaa varmaan olla tässä, koska me ollaan lähdössä Helsingin reissuun ja meidän bussi lähtee noin 1,5 tunnin päästä ja meillä on vähän vielä pakkaukset kesken ja koira pitää vielä hoitoa ja sellaista. Niin palaillaan taas ensi videon parissa. Muista tilata kanava ja tykätä videosta ja kommentoikaa mitä mieltä olette hiusväristä. Heippuli!